Hyvää päivää, kai palttsakai. Paltza palttsakai, niin. paltsa Miten se nyt menee paltsa se on palttsakai. Joka tapauksessa Black Lizard, kolmas albumi. Joo, kyllä. Hämmentävää meininkiä. Kuinka te jaksatte? Oikein mainiosti. Tehän olette olleet melkein kohta jo kauemmin kuin The Beatles. Se on yhdessä. kyllä totta, mutta ei yhtä tuottelijoita kyllä. Niin. Mitäs tästä tuleekaan monas vuosta? 7. 8. No itse syksyllä tulee alunperin perin niin tämän bändin perustamista 10 vuotta. Huh, Tällä on... jengillä ollaan sitten vedetty 7 vuotta. 11 Tuliko silloin ekalla levy? 13 tuli. 13. Joo. Hyvä. Kuitenkin tämä uusi levy nyt sitten, Celebration of a New Dawn, tarkoittaako se sitä, mitä se sanoo? Huh. Uskoisin näin, kyllä, kyllä. Hyvä. Me menemme teidän musiikkiin pienen sillan kautta. Kun kuuntelin Black Lizardia, niin tuli mieleen eräskin yhtye, <coughs> josta jo vähän mainitsimmekin. <coughs> ja se kuulostaa tältä. <coughs> Mitä sanoo mies? Sehän oli aivan mahtavaa. Kerta kaikkiaan. Tuossa jo yritin udella teiltä, että ette ole vielä päässeet stemmojen makuun. Ei, ikävä kyllä vielä, mutta pikkuhiljaa, pikkuhiljaa mahdollisesti. Nyt on jo taustalaulut mukana levyllä. Niin... Ai ai ai, sieltä... se on vaarallista. <laughs> kyllä, kyllä. Entä sitten, tota, onko muita musiikillisia... Tuota, vaikutteita tullut kuin 60-luvun psykedeellinen rockmusiikki? Niin kuin nyt meidän nyt. Niin. niin, no siis kyllä, mutta jotenkin tälle levylle, kun me alettiin tätä tekemään, niin päätettiin, että nyt kyllä että jotenkin härskisti otetaan vaikutteita sieltä 60-luvun psykedeeliasta. Mm. Ja niin kuin puhtaammin tavallaan sieltä kuin aiemmin, milloin ollaan ehkä niin kuin sekoiteltu, Uudempaa musiikkia, eli vaan 30 vuotta vanhaa musiikkia myös mukaan, mutta päätettiin, että niinku 60-lukulaista soundia haetaan, mutta ei kuitenkaan haluttu tehdä mitään niinku retrolev. Niin. Se oli sille alusta asti selvää, että tavallaan ehkä ajatuksena oli tehdä levy, mikä olisi semmoinen, että jos 60-luvun lopun psykedeja-bändi hyppäisi aikakoneeseen ja tulisi tulevaisuuteen, niin miltä se mm. levy saattaisi kuulostaa. Kuulostaisi, että se, kuulostais, se laitettaisiin skrilleksiin. Tehosekottimen. Ei sentään. Ei, ei sentään. Ette lähteneet niin radikaaliin meininkiin. Ei, ei, kuitenkaan. ei kuitenkaan. Mikä on erottaa sitten retron tästä päivästä? Tämä on suuri kysymys, jota mietiskelee aina sitten, että niin kun, hmm. kun tulee soitettu hyvin biiseen, niin se on mulle ihan sama, että miltä vuosikymmeneltä tai, hmm, tai miltä vuosisadalta. Hmm. Että. Niin, niinhän se on tietysti. Mutta onko kuin niinku retro tavallaan semmoista, että tehdään orjallisesti niinku jotain sen takia, että se on vanhaa ja niinku, että se on edustaa tämän tiettyä aikakautta, eikä sillä tavalla, että siinä saisi vaikka kuitenkin kuulua nykyaika tai joku toinen mm. aikakausi. Miten sitten tota sellaiset moppitukkayhtyöt, jotka ottavat vahvasti 60-luvun psykedelijäpuolelta puolelta sitä meininkiä, karagerokista ja tämmöisestä? Mm -hmm. Olet varmaan itsekin niistä niistä tuota, intoutunut, kun mainitsit näistä, jotka ovat olleet 30 vuotta vanhaa mm, musiikkia. Mm, mm. Eli silloin 80-luvulla niin tuli aika paljon kaikenlaisia yhtiöitä, jotka otti sit niinku 20 vuoden takaa. Niin, kyllä, kyllä. Ja olihan niinku silloin parikymmentä vuotta sitten, no ei nyt ihan 20 vuotta sitten, mutta olihan silloin Garage Rock Revival monenko se sitten oli siinä? Niin ihan... Mit, mitäs bändejä siitä tuli? Strokes tietysti. Niin. Hives, näitä, mutta niin kuin, ehkä itselle niistä Strokes on se kaikista tärkein. Niin. Strokes oli sitten kummallinen, että se niinku, mun mielestä soundi oli enemmänkin vuoden 77 New Yorkia. Niin, mutta toisaalta he eivät suoraan niin televisionia ole kuunnelleet. He olivat sitä mieltä, että he kuulostavat televisionilta sen takia, että he ovat kuulleet niitä samoja bändejä kuin televisioni. Ja, en ole kana, vaikka söin kananmunia. what? Täällä on selkeästi psykedeellinen ilmapiiri leviämässä Paltsakai Salavan kanssa Black Lizard. tässä uudelta levyltä Sinking Ship Ää, tuossa kun arvoittiin, että mikä kappale soitettaisiin Beatlesin Revolverilta, niin ajattelin, no ei tietystikään Tomorrow Never Knows, koska siinä on tämä sama rumpukomppi, vaan sitten mietti että she said, she said. Ja hän ajatteli sitä samaa. <hah> <hah> tämä on seuraavaksi, me sitarit käteen ja lähdemme transcendentaalisen mietiskelyn pariin yritin saada studiomme valolaitteista, sellaista spykedeellistä tohvelieläinkuviota liikkumaan tänne, mutta ei onnistunut. Me olemme täällä nyt Paltsakai Salaman kanssa mietiskelemässä ja, ja tota, tässä on myös kuunneltu muun duo täällä vaikutteista sanotaan. joo, uh, joo, on sitä niin aikanaan tullut kuuntelua, mutta onkaan se vaikutteista, että me ollaan soitettu niiden kanssa samalla keikalla. Mm. Niin. Niin. Mutta onhan siis sitä tuli, mutta ehkä se ei suoranaisesti tähän levyyn tavallaan, että jonkunnäköinen irtaantuminen sen tyyppisestä soundista myös hmm. niin haluttiin. Pekka P. laittaa, mutta erittäin hyvä. Hmm. Mukava. Kiitos. Että siltähän se kuulostaa erittäin hyvältä meiningiltä. Ja miten sitten tota, äh, Svengi puoli tuossa, kun kuunneltiin tota Michael Jacksonia täällä mega hyvistä, hyvillä soundeilla, niin siinä oli sitä Svengiä, niin tota, Onko svengi outo asia? Svengi on hirveän vaikea asia, koska sehän kuulostaa niin se, että svengaanko liikaa vai liian vähän, niin sehän on semmoista veitsen terällä tasapainottelua koko ajan. Että jos svengaa liian vähän, niin siitähän ei tykkää kukaan. Mm. Mutta jos svengaa liikaa, niin se on sitten taas toinen ääripää. Tässä Sinking Ship-biisissä oltiin mieti koko ajan, että oletteko te, te olette just siinä äärilaidalla, että vähän hitaammin niin sit se ei enää toimisi ja vähän nopeammin hmm. se menisi liian hätäiseksi. No niin. oliko, oliko paljon ruuvaamista vai mistä se löytyi, tuo oikea no, tempo? Ne asettu sillä aika hyvin kyllä. Että sen niin kuin, että ei ollut mitään klikkejä tai mitään tällaisia. Joo. Soitettiin vaan. Ja kyllä sen kuuli, milloin se tempo on sitten oikein. Mm, niin, no toi rumpukomppi mm. on sen verran vaativa, että se niin. pitää osua just niin sanotusti oikeeseen mm, taskuun. Kyllä, kyllä. on soitti upeasti. Koko. <laughs> hyvä pojat! Hyvä <laughs> pojat! Mites tää, tää brittiläinen levymerkki, jolla te ootte? Niin, Fuzz Club. Mm. Sehän on tämmöinen psykedeelliseen musiikkiin erikoistunut levymerkki, joka on paljon kaikkea hyviä levyjä julkaissut Tota, oli mukavaa, kun julkaisivat tämän meidän levyn myös. Ja minkälainen tuota, esiraati siinä oli? Onko tarpeeksi psykedelistä? <nys> mittari. Iso <Me>. mittari? <nys> Alkoiko <nys> mahdollisesti öljyläikät liikkumaan <nys> <yhdellä>. oikealla. <oikeanlaisista? nys> kun oli tarpeeksi Peisli-kuvioa, niin sitten oli, että tämä, tämä julkaista. <nys> Mahtavaa. <nys> äh, nyt olemme jo vaarallisilla alueilla, koska äh, kun pistit tuota biisiä, seuraava biisiä tuonne esikuunteli, että tämähän se on, että näinhän se lähtee, niin heti, heti nousi niin peace-merkki ylös. Näinkö tämä menee nyt Grateful dedicas. Kyllä. No niin. Hei Joe, hipit heiluu, kuten Cliftersitkin aikoinaan totesi. Sellaista musiikkia Amerikasta. Jotakin tuosta Grateful dead biisistä tuli mieleen The birds yhtye, joka sitten oli tuossa edellisessä Beatlesin biisissä She Said, She Said. Olivat vedelleet LSDtä ja siellä oli joku mimmi Hokenus sitten siellä jotain, että She Said, She Said. I But know Peter what it's fond. like. Oli, oli jotain, joo. Oletko nähnyt jotain psykedellisiä 60-luvun elokuvia, esimerkiksi Peter Fondan ää, tuota, tähdittämän The trip elokuvan Kyllä, kyllä. Oot? Olen nähnyt, Näet, katseltiin kymmenen vuotta sitten toi meidän kitaristi Joni, josteli. DVDllä, niin niitä no silmä kovana katseltiin. Ai siinä. no dvd no, tietty. Kyllä. <laughs> Itse kävin katsomassa Psykedelia-festivaaleilla Lontoossa 80-luvulla. Siellä esittyy Nash Nomad and the Nightmares, niminen yhtyö, eli The Damnedin heput Okei. Okay. vetivät psykedeliaa ja tota, aika mielenkiintoista. Hommaa oli silloin. Visso Sitten huita. siellä oli Doctor and the Medics-niminen bändi, joka oli semmoinen ää, tota, niillä oli hitti nimeltään Spirit in the Sky, joka oli se oh. Norman Greenbaum. Niin se, olikohan se joku maanviljelijäkaveri, kaveri? Niin, <laughs> joka teki niin. I got a friend named Jesus. No tässäkin <laughs> oli vähän näissä Jeesus-meiningeissä. Tämä oli niin kuin, Oletko jo ajatellut, että tuota perustamista paltsakaisalama? Ei, ei, ei kuitenkaan. Ai, ai toi nauru vähän paljastaa sen, että no vähän, mutta ei kehtaa tässä sanoa. No kommuuneissa olen jo asunut, mutta nyt, nyt nautin ei-kommuunissa asunut. No niin, sitten sit sä tota, mitä sä oot ajatellut tehdä isona? <coughs> kuule, mitata maata. Elikkä maan mittari no se on melkein, se sort on. of. Kyllä. Sä pääset käveleistä sitä pellon laitaa ja tuota, <coughs> sanot se. sitten sille tikkumiehelle, vai mikä mittamies se mm, nyt on, että mm. tuota, laita sinne. Ja sitten katellaan, kuinka ohra kasvaa. <coughs> Näinhän se on. Siinä on, kuule, kun Grateful Dead soi taustalla, niin siinä on kyllä hyvä olla. Mm, Että ei tule mittausvireitä. Että ei vähän liian paljon kato fjongaa siihen, tämä psykedelia <coughs> No niin, no niin, rauhoitutaan, ei täällä mitään ole hätänä. Black Lizard ja kuunnellaan Black Shadow niminen biisi tässä aivan kohtapuoleen. Mitä sanottavaa siitä? Tämä on semmoinen vanhempi kappale, mikä on ollut Pitkän aikaa mukana soitettu jo ensimmäistä levyä keikoilla, mutta niin kuin sovitus. Ei vaan mennyt millään löytyy toimia. Mm. Sitten kun kasattiin kappaleita uuden levylle, niin sitten keksittiin, että mitä jos me soitetaan ihan reilusti nopeampana. Ja mm. sitten silloin palasit, loksahti paikalle. Eli onko paljonkin tätä tempovaihtelua vaihtelua treenikämpissä? Mm. Jonkun verran, jonkun verran. Mm. On, sitä... Onko joku tota, Nau, Nauhuriossa voi nopeutta laittaa, että laitetaanko vai laitetaanko vähän hitaampana. Ikävä kyllä, ei ole. Se olisikin, se olisikin mainio Seuraava levy on jo tässä mm, kovasti ideoita lentää. Tulee, tulee hyviä ideoita koko ajan. Miten on, haluatteko todellisen Madmanin tuottamaan tätä? Kyllä. En ehkä ole Kim Fowley, mutta kuitenkin. No, Kotkuunilaista biisi. Olet merkittävien yksityishenkilöiden ja ystävien seurassa. Tämä on Radio Helsinki. Mikäs äh, juutalaisharppu siellä oikein? Doing, doing, vai mikä toi soundi oli? Siellä oli, tota, se siinä oli? Olikohan se munniharppu vai onko se ihan niin. tota, kitara? Niin, niin, eli munni käytetty. Tota, Siitä on, mä en muista. Kuuntelin levyä, en löytänyt triangelia mistä. <laughs> Minut Eikö siellä on? Ei hitto. Sekin täytyy korjata kyllä sitten ensi levylle ehdottomasti. sitä te voisi tehdä tästä jonkun semmoisen vähän erikoisemman edition myöskin. <coughs> niin, missä olisi triangelia niin. mukana. Niin, niin, Mitäs muuta noin intialaiset soittimet? Sitare ei ole vielä hallussa. Te on sitä aiemmilla levyillä ollut. Niin, niin, joo. joo. Mutta tota Ringa Manneri voisi ottaa mukaan. Mm. <coughs> Hänhän täällä soittelee aina välillä sunnuntai-iltasi sitaria okei. Okay. Tuota, kannattaa kuunnella Hearing sunnuntai-iltana Timo Kaukolaamme kanssa. Ne on aina niin kahden viikon välein vuorottelevat. Erittäinkin mielenkiintoista Jy, meininkiä. Mites toi niinku, kuin, kuinka sitten bändi pidetään sillain niin järjessään ettei lähetä liian huuruilemaan? M musiikillisesti niin. vai? Vai elämässä? Elämässä ihmisten on vaikea pitää, mutta siis mu bändin niin noin. Se saattaa olla myös vaikeaa, mutta ehkä helpompaa. Niin kyllä. Mutta tota, ei ehkä, en tiedä, kaikilla ehkä on sellainen monesti, kun, tai aina kun teidän levyy, niin kaikki on kyllä ollut mahtavasti samalla, samalla sivulla niin sanotusti. Mm. Ja ollaan tavallaan, emme harvemmin käydään mitään niinku, Ihmeempiä keskusteluja mistään, niin kuin, että millaista nyt tehdään, vaan se on, että niin kuin luonnostaan tulee kyllä. Hmm. Öö, tuota, tuossa, Kun tuli viikko sitten Beatlesiin paneuduttua, niin huomasin, että se oli ihan älytöntä se määrä erilaisia vaikutteita, mitä siellä oli. Ja sit hmm. Aina mua on mietityttänyt niitä, ne hilpakat brittiläisen music hall perinteen tällaisen mm. tattatattatattatata. No niin, varsinkin McCartney mm. sitten. Mutta oli myös, John Lennon oli kova. Mm. Onko mm -hmm. teillä tullut mieleen tehdä mitään tämmöisiä hassuttelukappaleita vai ootteko te synkeitä psykedeelikkoja Black Lizard? Otetaan itsemme ihan hirveän vakavasti ja mietitään aina, mm. et ei, mutta ei ole ehkä tullut sillä lailla, että mun mielestä musiikki saa olla hauska. Se on ehkä semmonen Mihin on tässä, niin kuin, mikä nuorempana oli sillä lailla, että ei, ei. Niin, <laughs> pitää niin olla niistä. kova meno ja pitää olla raadollista ja tällaista. Mutta ehkä sitä on niin kuin itse asiassa ihan viime vuosina huomannut, että on jopa nauttinut sellaista hauskasta musiikista. Tai se on semmoinen uusi elementti musiikissa, mistä nauttii hauskuus. Tämä voi olla hauskaakin, okei? Okay. Hmm. Niin yleensähän se hauskuus on ollut vähän semmoista mustaa huumoria, ironia ironiaa malli mm. niin kuin Brian A Jonestown Massacre. Mm. Mm. Ja sitten tota, mitäs mieltä saat heidän viimeisimmistä levytyksistä? Siellä oli jotain suomalainen neitokainen, jotain höpiäimässä sillä yhdellä levyllä. Niin, se oli hän siis joka tästä muutama vuosi aikaa. Joo. Joo, tota, asuu Berliinissä. Kyllä, siis BM tekee mun mielestä koko ajan, Anton tekee tosi hyvää musiikkia. Tykkää mm. tosi paljon aina odottaa, että uusia biisejä hänkin postailee niistä yleensä demovaiheessa jo, että pystyy, jos niitä seuraa, niin pystyy kuulla sen kappaleen kehityksen siinä mm. aika hyvin, että sillä aika varhaisessa vaiheessa tulee jo YouTubiin ekat. Ekat versiot sitten. Öö, tuli kysymys siitä, että onko käynyt mielessä itse tehdä tuota noin vai onko öö, rima liian korkealla. Kyllä, laitetaan paljon demoja, tai niin kuin ainakin ollaan laitettu nettiä. Näistäkin joista uudelleviin kappaleista toi Joni laittoi niin kuin omat demonsa on ollut netissä, mutta tota, nyt ehkä viime aikoina on sillä, että ei ole tehty kauhean niin viimeisteltyjä demoja ehkä. Mm. Et sen takia ei ole tullut hirveämmin laivaa. Niin, niin. No tota mä vähän hainkin. Mm, mm. Mutta se on mun mielestä demo kiva tehdä. Mä tykkään itse kuunnella ihmisten demoja. Mun mielestä se on tosi miellyttävää. Mua ei ikinä ole niin haitanut semmoiset levyt, jotka kuulostaa vaikka lainausmerkissä demomaisilta. Niin mun mielestä se voi olla ihan niin kuin freesi. Tämä seuraava kappale ei kuulosta yhtään demolta. Mm. Mutta toisaalta taas sitten kun on kuunnellut tämän samaisen kappaleen jotain versiointeja, niin, niin, nämähän ovat aika kovia jätkiä soittamaan, vai mitä mieltä olet? Kyllä, kyllä. Ja. Mm. Niin. Mm. Näin. <laughs> Näinhän sen on nähtävä. Siinä saatiin kuulla Jarin kovan Velvet Underground, Lou Reed, musiikin ystävän versio, ja se yhtyä. Ja tota, Salama, annetaanko pisteitä täällä? No ei anneta pisteitä. Ei, mutta... en, en ollut tosiaan koskaan kuullut. Mm. kuullut. Enkä hänen tuotantonsa varsinaisesti muutenkaan tutustu. Kannattaa tutustua. Mm. Siinä on nimittäin niitä samoja. samoja tota ideoita, mitä varmaan tekijöitä ammentanut. Tietysti sitten ajat muuttuvat ja tuossa on niin kuin tietysti tämmöinen vähän punk-kerronta, että räimitään menemään niin aika suoraan. Teillä on sitten nyt sitten tavallaan semmoinen, mitä se nyt sanoisi, onko se niin kuin luodaan semmoinen niin kuin hämähäkin seitin kaltainen soundimaailma. <sum> Atmosfääri. niin. niin. En tiedä, kyllä se räimiminenkin on ihan mahtavaa puuhaa. Sitäkin Mi on hauska tehdä. Mm, milloin te olette seuraava kerran räimimässä? Livenä. Meillä on 17. maaliskuuta kuudennelle linjalla levyjulkkarit. Se on seuraava keikko. Onko siellä ketään psykedelisiä veljeskunnan? Siellä on aivan mahtava soft power bändi, sotmassa jatsahtavaa psykedeliaa ja sitten rockets, joka vetää sitten taas tiukkaa rock. Onko kyseessä siis alkuillan vai koko illan setti? Taitaa olla alkuillan setti, että 11 mennessä loppuu. Niin, eli se avautuu sitten kasilta. Ja... Joo, tai olisiko, että eka bändi on seiska jälkeen jo. Okei. Okay. Siinä. Onko kivaa noin? Kyllä. <laughs> Ky joo, kyllä se pitää, se sopii. Ei tarvitse niin pikkutunneille odotella niin. So soittamista ettei päihdy liikaa. Niin, ta... no, ehkä ei sellainen se, vaan yhden. on, se vaan on sellainen sellainen odottelu, että joskus se on hauska, mutta sitten kun, sit kun joutuu odottamaan aina ja pitkään ja paljon, niin <laughs> se, se on jotenkin, se, se on jotenkin arvostaa sitä, että pääsee aikaisemmin soittaa, että koska kuitenkin se ehkä, että olisi silloin niin kuin kahdelta yöllä kaikista parhaimmassa niinku virittäytynyt vaati mm. semmoista, että heräisi sitten muulla kuin vaikka kahdeksalta aamulla. Niin. No nimenomaan. <hysy> Mites toi ulkomaan elävien kanssa pelaaminen, eli lähdettäkö soittelemaan? Joo, kyllä. Se on, tota, se on myöhemmin tänä vuonna tulossa. Että lähdetään tuonne soittelemaan. Kuka teitä hoitelee sinne ulkomaille? nyt ollaan tuolta full steamilta tuota, toni niin. sieltä. Te pääsette saksalaisen suuren viihdekombinaatin kautta Scorpionsin lämpäriksi. Se, se, oli, se olisi oikein mainiota. Areena kiertue siellä. Meikäläisellä on vähän Scorpions-mallinen tukka. Älä nyt, älä nyt. Ei, ei, ei. Tunnelma ja tapetit ovat juuri ja juuri siinä ja siinä. Minä kiitän paltsakai Salamaa ja kuullaan vielä tähän lopuksi Velvet Underground ja I Can't Stand kiitos. It. Se on hienoa meininkiä. Kiitos, kiitos, kiitos. kiitos.